No niin. Otinpa nyt sitten härkää sarvista ja lähdin kokeilemaan tätä. Josko tämä tupetushomma onnistuisi. Tällä hetkellä minä kuvailen tätä tällä omalla puhelimella. Tämä käsi saattaa täristä hieman, sori jos nyt vaan aiheuttaa päänsärkyä tai jotain. Mutta mulla on aina vähän ongelma ollut siinä. Minun on kauheasti tehnyt mieli tähän tupetushommaan lähteä mukaan sen muuta. Mä voin hirveästi keksi omaa sanottavaa. Minä en vitti niinku lähteä tyyliin, vaikka Viheraho on jotain sanonut ja sitä jauhamaan bla bla bla. Tiedättehän te. Mä en keksi kauheasti paljon omaa, mutta pitää katsoa. Kyllä mulla varmaan jotain omia aiheita löytyy. Tämmönen jätkä on The Mr. Kukkonen. Näytetään tästä nyt vielä lopuksi vähän tätä kämppää. Siinä on eteinen. Ne kengät on totta kai aina siellä, missä niitä ei pitäisi olla. Maitopurkkia pöydällä. Hieman tämmöistä, ei ehkä niin kauhean kaoottista kuitenkaan tällä hetkellä. Tiskipöytää. Sohva, jossa minä hyvin vähän vietän aikaa. Katon kalpan pelit tuosta laitteesta. Ja täällä on sitten, pistetäänpäs valoa. Mäitsin pömpelin. Hyvin harvoin petaan, koska minä näen sen homman aivan turhana. Siinäpä mäitsin viihdekeskus. Enpä minä tässä muuta höpötettävää tällä kertaa, joten hyviä illan jatkoja.